tarkoitus siirtyä vanhasta PlayStation-mallista uuteen Slim-malliin. Käydään läpi, miten se onnistuu. Apuna käytetään Seagatein Backup Plus Slim ulkoista kovalevyä, joka on 2 teran kokoinen. Nykyään on 2 vaihtoehtoa PlayStationissa pelien tallentamiseen, joko vaihtaa suurempi sisäinen kovalevy tai sitten pelit voi siirtää ulkoiselle kovalevylle ja tallentaa sinne jatkossa. Joten teemme molemmat. Varmuuskopioimme vanhan PlayStationin Seagatein ulkoisen kovalevyyn ja vaihdamme myös sisäisen kovalevyn uuteen Slim-malliin. Uusi Slim-malli on jo 1 teratavun sisäisellä kovalevyllä varustettu, mutta haluan vaihtaa sen 1 teratavun Seagatein SSHD-asemaan, joka on latausnopeuksissa hieman nopeampi. Joten molemmat käydään läpi, joko voi vaihtaa suurempaan sisäiseen kovalevyyn tai helpompi tapa tietenkin on käyttää ulkoisia kovalevyjä 8 teratavuun saakka. Ja yritän tehdä tämän mahdollisimman nopeasti tämän vaihdon. Katsotaan. PlayStation Slim on avaamaton. Unboxataan se, kuten myös tämä Seagatein ulkoinen kovalevy. Joten katsotaan, miten kivuttomasti se käy. Aloitetaan vanhasta PlayStationista, koska haluan kaikki tiedot talteen sieltä. Ja siinä käytetään tätä Seagatein asemaa. Ja siinä menee hetki tehdä se varmuuskopio, joten ajattelin, että siitä on viisain aloittaa ennen kuin siirtyy tuohon uuteen laitteeseen. Eli kyseessä 2-terainen Seagatein ulkoinen kovalevyasema, jota käytämme tässä varmuuskopioinnissa. Kun kovalevy on väärässä formaattimuodossa, niin ennen PlayStationissa käyttöä formatoin sen XFAT-muotoon kokonaisuudessaan. Kytketään Seagate PlayStationi kiinni. Mennään asetuksiin. Systeemi. Varmuuskopion palautus. Täältä valitaan varmuuskopio PlayStation 4. Siinä näkyy varmuuskopioitava määrä. Koska PlayStationin varmuuskopioinnissa menee jonkin aikaa, niin tässä välissä on sitten hyvä ottaa käyttöön uusi Slim-malli. Ennen kuin PlayStation Slimia lähdetään unboxaamaan ja vaihtamaan siihen Seagatein SSHD-asemaa, kannattaa hakea PlayStationin sivulta playstation.com/fi. Käyttöjärjestelmäpäivitys sivulla on normaali PlayStationin päivitys. Tämä ei käy tähän kovalevyn vaihtoon, vaan pitää selata ihan tänne alas ja ottaa käyttöjärjestelmän asentaminen uudestaan kohdasta. Ja täältä löytyy 2. kohdasta lataa nyt. Olen tehnyt tämän etukäteen jo. USB-tikulle pitää tehdä kansiot PS4. PS4 isolla kirjaimilla ja sen PS4-kansion sisään isolla kirjaimilla update-kansio. Tämän update-kansion sisään siirrämme PS4 update.pub-tiedoston
Päivitystiedosto on valmiina USB-tikulla. Nyt voidaan unboxata uusi PlayStation Slim-malli. Alkuperäinen kovalevy ottaa pois. Seagatein SSHD tilalle. PlayStation Slim-malliin vaihdettu Seagatein SSHD-asemajan otetaan kone käyttöön. Yhdistetään ohjain ja USB-tikku, jossa on päivitys. PlayStation Slim. Sisäinen kovalevy vaihdettu ja päivitetty. Vanhan PlayStationin varmuuskopio on valmis. Vanhan PlayStationin varmuuskopio yhdistetty PlayStation Slim-malliin ja palautetaan varmuuskopio tälle puolelle. Palautetaan juuri tehdystä tiedostosta. Näin on PS4 Slim Backup valmis. Ja nyt voi sitten Seagatein ulkoisen kovalevyn varmuuskopiona koneesta tai sitten voidaan tehdä siitä myös tallennustila PlayStation Slimille. Eli formatoidaan ulkoiseksi kovalevyksi Slimmille, niin pelejä voi tallentaa sinne. Eli sisäinen kovalevy, mikä vaihdettiin, ja noin 2 teratavua Seagate Backup Plus Slimissä myös tilaa. Eli yhteensä noin 3 teraa käytettävää tilaa. Näin, kiitoksia.